Mä linkkaan tänne videon esittelyyn myös tällaisen toisen laskurin, mikä on kulutusvaikutussopimuksen ja pörssisähkösopimuksen kuukausihintojen erolaskuri. Ja tämä laskenta perustuu siis siihen havaintoon, että näiden molempien sopimusten nämä tuntihintakäyrät on ihan täysin samanmuotoisia. Ja jos kaksi tällaista monimutkaisen näköistä käyrää vähentää toisistaan, niin jäljelle jää pelkästään se niiden tasoero. Ja se tasoerohan on käytännössä niiden kuukausimarginaalien ero. Niin nyt jos kuukausittain kerrotaan tämä kuukauden kokonaiskulutus sillä marginaalien erolla, niin saadaan suoraan se näiden sopimusten kokonaishintojen hintaero. Eli käytännössä selville, kumpi sopimus on siinä kuukautena ollut halvempi näillä lähtötiedoilla. Esimerkiksi tästä syyskuun hintagraafista tämä selviää aika selkeästi, että täällähän menee nämä keskiarvokäyrät. Kulutusvaikutussopimuksella se on aina tuossa sopimushinnassa, eli tässä kympissä. Ja pörssisähköasiakkaan keskiarvo menee sitten tuossa kuukauden markkinahinnan keskiarvo plus se marginaali. Niin näiden sopimusten välissä sitten jokaisen tunnin tuntihinta eroaa kulutusvaikutuskeskiarvon ja pörssihintakeskiarvon verran. Tällöin riittää, että tietää sen kuukauden kokonaiskulutuksen ja sen kulutuksen ajoittuminen eri tunneille on ihan merkityksetöntä tämän erolaskennan kannalta, koska se ero näiden sopimusten välillä on kaikilla tunneilla täysin sama. Tässä taulukossa on nyt viimeisen 12 kuukauden pörssihintojen keskiarvot. Ja sähkön kuukausikulutuksiksi on laittanut tällaisia suhteellisen realistisia arvoja eri kuukausille. Niin tässä nähdään, että tällaisella aika edullisella 10 sentin kulutusvaikutussopimuksellakin tällä viimeisen vuoden aikana on ollut pelkästään 2 kuukautta, jolloin se kulutusvaikutussopimus on ollut pörssisähkösopimusta halvempi. Laskuri kertoo, että jokainen sentti, mitä kulutusvaikutussopimus olisi ollut kalliimpi, nostaa vuoden kokonaishintaeroa 100 eurolla. Koska täällä nyt vuoden kokonaiskulutus on tämä 10 000 kilowattituntia. Mä en nyt ihan tarkkaan muista, missä arvoissa nämä kulutusvaikutussopimusten sopimushinnat pyöri tuossa viime vuonna, mutta 15 sentin sopimushinnalla tässä tulee jo yli 600 euroa hintaetua pörssisähkölle. Mutta sitten jos joku sattui löytämään jostain tällaisen 8 sentin kulutusvaikutussopimuksen, niin se on sitten jo ollut viime vuonna näillä kulutuksilla halvempi. Sitten jos tiedät eri kuukausien kulutusvaikutuslukemat esimerkiksi sähkölaskusta, niin näiden tietojen perusteella saat laskettua myös molempien sopimusten kokonaishinnat sille kyseiselle kuukaudelle. Tämä laskentahan perustuu siihen, että kulutusvaikutushan siis kertoo, että miten paljon sun toteutunut sähkönkulutuksen keskihinta ylitti tai alitti tämän sen kuukauden pörssihinnan. Jolloin silloin kulutusvaikutussopimuksen kokonaishinta saadaan sopimushinta plus kulutusvaikutus kertaa kokonaiskulutus. Ja pörssisähkösopimuksen kuukauden kokonaishinta saadaan, kun kuukauden keskihinta plus marginaali plus kulutusvaikutus kerrotaan tällä kuukauden sähkön kulutuksella. Testataan, että tämän hintaerolaskurin toiminta pelkällä tällä kokonaiskulutuksen tietämisellä vastaa tätä tarkempaa laskentaa, missä tiedetään kaikki tuntikohtaiset kulutukset ja tuntikohtaiset sähkön pörssihinnat. Mä generoin tänne nyt ihan satunnaisia kulutuslukemia ja sähkön hintoja 0 ja 20 välillä. Ja niistä tuli sitten joku satunnainen kuukauden sähkön kulutus, kuukauden satunnainen pörssisähkön hinta. Ja laitoin sopimushintaankin tuollaisen ei-tasaluvun. Ja täällä näkyy tämä pörssisähkön marginaali. Ja kulutusten ajoittumisesta eri tunneille tuli sitten kulutusvaikutus 1,14 senttiä. Ja tämän laskurin mukaan kulutusvaikutussopimus on näillä arvoilla halvempi. Eli 21,62. Ja pörssisähkösopimus on sitä 4,83 euroa kalliimpi. Ja nyt tänne kuukausihintalaskuriin laitetaan sama sopimushinta, sama marginaali ja sama kuukauden toteutunut keskihinta. Ja tälle riville laitoin sitten äskeisen laskennan antaman kokonaiskulutuksen sekä pörssisähkön keskihinnan. Se on tässä muuten
2 desimaalilla tuolla näkyy se sama tarkka arvo. Niin tietämättä mitään sen kuukauden tuntikohtaisista sähkön hinnoista tai kulutuslukemista, tämä laskuri antaa täysin saman hintaeron, eli kertoo, että kulutusvaikutussopimus oli 4,83 euroa halvempi kuin pörssisähkösopimus. Ja sen toisen taulukon antama kulutusvaikutuslukeman tarkka arvo oli tällainen, niin kun se syöttää tuohon, niin saadaan kulutusvaikutussopimuksen kuukauden sähkön hinnaksi täysin sama arvo, mitä se aikaisempi tarkempi laskenta antoi. Ja myös pörssisähkösopimuksen arvo on täysin sama. Voit kelata taaksepäin ja tsekata. Eli toisin sanoen siis tuntikohtaisella kulutuksen ajoittamisella ei ole merkitystä sen kannalta, että onko kulutusvaikutussopimus vai pörssisähkösopimus sinä kuukautena halvempi. Ainoa asia, mikä merkkaa, on tämä kulutusvaikutussopimuksen sopimushinta, pörssisähkön marginaali sekä sen kuukauden pörssisähkön keskihinta. Ne 3 arvoa määrää, kumpi on halvempi sinä kuukautena. Sitten se sun oma sähkönkulutuksen määrä toimii kertoimena sille. Eli tämä kuukauden kokonaishinta nousee sen suhteessa, miten paljon sulla siinä kuukautena oli kulutusta. Lisäsin tähän taulukkoon vielä vertailumahdollisuuden täysin kiinteähintaiseen sähkösopimukseen. Ja nyt täällä kuukausille on heitelty tällaisia puolisatunnaisia kulutusvaikutuslukemia, joiden kuukausittaisilla kulutuslukemilla painotettu vuosikeskiarvo on nyt tämä 1,15 senttiä per kilowattitunti, mikä oli jonkun sähkönmyyjän mukaan se keskiarvokulutusvaikutus heidän asiakkailla. Tässä on nyt asetettu kulutusvaikutus asiakkaan sopimushinnaksi 10 senttiä per kilowattitunti, niin jos samaan aikaan olisi ostettu kiinteähintainen sähkösopimus, niin se on yleensä noin sentin kalliimpi per kilowattitunti. Ja laitetaan se tähän. Ja nyt tänne ilmestyy sitten kuukausihinnat tälle kiinteähintaiselle sopimukselle. Eli sehän on suoraan tämä sopimuksen sovittu sähkön myyntihinta kertaa kuukausikulutus. Ja tässä huomataankin nyt, että tämä täysin kiinteähintainen sähkösopimus on joinain kuukausina ollut halvin mahdollinen vaihtoehto, mutta sitten täällä lähempänä kesää se on ollut myös kallein vaihtoehto. Ja jälleen sitten talvella se on ollut näistä kaikista halvin. Ja jos kulutusvaikutussopimuksen kuukausihintoja verrataan tähän täysin kiinteähintaisen sopimuksen kuukausihintoihin, niin huomataan, että kulutusvaikutussopimus on 6 kuukautena ollut se kaikista kallein vaihtoehto. Ja tämä täysin kiinteähintainen on ollut 4 kuukautena kallein. Ja nämä kalleimmat kulutusvaikutussopimuksen kuukaudet osuu siihen, milloin kulutusvaikutus on yli 1 senttiä plussalla. Eli se menee suoraan näiden perusteella, koska näiden sopimusten perushintojen ero on se 1 sentti. Ja näillä arvoilla sitten myös vuosikustannukset menee siten, että kulutusvaikutussopimus on kallein, kiinteähintainen seuraavaksi, sitten pörssisähkö on hiukan halvempi niitä. Edellisestä taulukosta nähtiin, että erilaisten pitkäaikaisten sähkösopimusten edullisuus tai kalleus pörssisähköön verrattuna riippuu suoraan sopimusten perushinnoista. Ja sähköyhtiöiden asiakkaille tarjoamat sopimushinnat taas perustuvat erilaisiin hintaennusteisiin. Sähköyhtiöille sähkönmyyntiliiketoiminnan tulisi olla kannattavaa, mutta myös vähäriskistä, joten ne suojaavat sähkön hankintahintansa ostamalla markkinoilta sähköfutuureja, eli varmistavat näin tulevaisuudessa ostettavalle sähkölle kiinteän hinnan. Vastaavasti sähkön tuottajat varmistavat futuureja myymällä tulevaisuudessa tuottamalleen sähkölle järkevän hinnan. Sähköfutuurien hintojen kautta pystytäänkin siis näkemään markkinoilla kyseisellä hetkellä oleva paras arvaus tulevaisuuden sähkön hintakehityksestä. Futuurihintojen perusteella on kuitenkin aika vaikea saada tolkkua Suomen aluehinnan ennusteesta, mutta onneksi tähän löytyy usein päivittyviä sivustoja, missä hintaennusteet on esitetty selkeästi. Yksi tällainen on vertaakilpailuttajat.fi-sivuston hintaennuste välilehti.
Täältä löytyy valmiiksi laskettua tietoa pitkän aikavälin sähkön hintaennusteista sekä hintaennustekäyrä seuraavalle 6 kuukaudelle, jossa näkyy myös kvartaalihintaennusteet jopa 2 vuoden päähän. Sivustolta löytyy myös tarkkaa analyysiä, millaisilla katteilla sähköyhtiöt hinnoittelevat sähkösopimuksensa, sekä vinkkejä, mitä asioita kannattaa huomioida sähkösopimusta valitessa. Alempana on avattu myös sähköyhtiöiden kate- ja riskitekijät eri sähkösopimustyypeille. Kulutusvaikutuksellinen sähkösopimus siis siirtää oman kulutuksen ajoittamisen hintariskit sähköyhtiöltä kuluttajalle itselleen. Kulutusvaikutussopimus siis suojaa käyttäjää ainoastaan sellaista pitkäaikaista sähkön markkinahinnan nousua vastaan, missä kuukauden keskihinta nousee reilusti sopimuksen perushintaa korkeammaksi. Jos sähkön hinta kuitenkin käyttäytyy suunnilleen sähköyhtiöiden ennusteiden mukaan, niin on todennäköistä, että maksat vähintään 10 kuukautena vuodessa joka tunnilta sähköstä pörssisähköä reilusti kovempaa tuntihintaa. Myös kuukauden sisäisinä hintapiikkitunteina. Kiitos mielenkiinnosta. Vilkaisen myös sarjan aiempia osia, jos et ole vielä niitä katsonut. Esimerkiksi osissa 3 ja 4 on esitelty tuo kulutusvaikutussopimuksen tuntihintalaskenta ja tuntihintakäyrän samanmuotoisuus markkinahinnan kanssa. Laita myös kommenttia tai ylä- tai alapeukkua, mitä mieltä olit tällaisesta videosarjasta.